Moikka vaan kaikki, täällä Joona ja vieressäni mun tyttökaverini Emppu. Ja tänään me tullaan tekemään sellainen musavisa-video. Me tehtiin kerran Herban kanssa vähän samanlainen. Mutta ideana on se, että me molemmat ollaan päätetty 4 Disney-biisiä. Ja soitetaan joku kohta, ihan mistä tahansa biisiä, saattaa olla jostain keskeltä. Ja toisen pitää koittaa arvata, mikä Disney-leppa ja kuka hahmo sen laulaa. Ja me halutaan tehdä tää tällä lailla, koska me molemmat rakastetaan Disney-leppoja. Toivottavasti myös tekin rakastatte ja saatatte tunnistaa täältä. Joten eikö haluta kisailemaan? Aloitetaan! Tää on siistiä. Saanko minä aloittaa? Aloitan vaan. Mä oon oikeastaan aika innossaan tästä silleen. Ready? Olen ready. Sä saatat aika kauan. Mulla on niinku ne klipit on sellaisia 5 sekunnin klippejä tai no, jotain. No, mä tarkoituksella vähän annoin tuota armoa siihen, koska tää vissi on vähän hankala sulle. Mä vähän no ilmeistä voisin on päätellä, että sä et ehkä heti tunnista. Toi oli toi naisääni on kyllä tuttu. Tää on varmasti ollut muissakin Disney-leppoissa. Joo, kyllä. Oli myös aavistuksen vanhan kuulosta toi äänite, joten mä luulen, että tää on myös aika vanha leppa. Ehkä. Mä luulen, että se on sellainen, mitä mä en oo nähnyt. Ja muistelisin, että tällainen Disney-leffa on olemassa. Onko se Anastasia? Ei oo. Eikö? Ei oo. Mikäs se on? Oliver ja kumppanit. Ja siis se on tämä puudelikoira, joka laulaa, kun se meikkaa itteensä. Niin tää on se kohtaus. Aivan. Eipä mulla käynyt mielessäkään Oliver ja kumppanit. Musta tuntuu, että tää on helppo ja sä tiedät tää, mutta tää saattaa toisaalta olla hemi. Ootko valmiina? Joo, luulisin. Noniin. Hopon popposta, ne lähtee autolla sinne reissuun sen Maxin kanssa. Hopon poppo ja Hessu sekä Max ja sitten ne random tyypit laulaa aina sitä biisin mukaan. Joo, sitten kyllä. Myöhemmässä vaiheessa. Mä jollain tapaa toivon, että tää alkois hämännyt sun, mutta toi on niin ikoninen niin, toikkoinen. Mäkin oon siis nähnyt toi ihan pienestä asti ja siis useamman kertaa, niin totta kai se nyt muistaa tommoset pienetkin yksityiskohdat noista biisistä, kun mä oon tarkkaan laittanut, että aikana miltä väliltä mä sen voin niin laittaa. Okei, mä voin sillä aikaa vaikka rapsuttaa kovan pyllyä. Itse sä et, kun tää on nyt ihan itseasiassa et voi. Itse asiassa. Rakuta minun, selvä. No joo. Ootko valmis? Olen valmis. Seuraava. Minä en ymmärrä. Kyken notura, niin voit ymmärtää. Kuule sinä. Pocahontas, tää on se sen äitimuori, joka on se puumuodossa. On. Pocahontas! Totta kai mä tiedän ja tämän. Siis tarkemmin, että se oli kaarnamuori. No siis oisin tiennyt mutta vielä siis tarkemmin nimen sille. Okei, mulla on täällä nyt valmiina leffa. En oo varma, ootko nähnyt, mutta mä oon ainakin nähnyt tätä paljon. Pistä. Okei. Mä en varmaan nähnyt tätä. No haluaisitko tätä sanoa? Mä en muista. Sano. Tää on Aladdin ja Jafarin paluu. No enhän mä oon sitä nähnyt. Ehkä nähnyt. Mä oon vaan nähnyt se, niinku se ekan leffan. Okei. Okay. Koko niinku siis Aladdinin siis pelkästään. Mut okay. En mitään jatkoleffoja tavallaan tai tätä. Mä luulin, että kaikki on nähnyt normi Aladdin ja Jafarin ei, paluu. Ei, mä en oo sitä Jafarin paluuta justiinsa. Niin. Okei. Ouch. Tää on sellainen biisi, mitä me monesti tämän Samin kanssa, joka kanssa ollaan tehty videoita, niin lauletaan tyyli autossa. Niin. Sua okay. Dominoidaan! Psykopatisoidaan! Sä olet surkimus sustaan, sä edes vastusta! Pitäis nähdä se, meidän pitää katsoa joskus. No pidetäpä mielessä sit. Pidetään, koska se on oikeesti hyvä leppa. Yleensä Disney-leppoissa kakkososat on aivan jäätävää surkeita, mutta Jafarin paluu. Seuraava. Tää on vissiinkin Aristokatit. Hyvä, ihan oikein. Ja sitä laulaa se oranssi kissa sille naiselle, mutta mä en tiedä mikä sen kissan nimi on. No, tää biisin nimi on se sen oranssin kissan nimi. En muista ollenkaan. Siis kun mä oon nähnyt tää leffan pelkästään kerran. Ja tiedän, että tää on sen ääni, mutta mä en yhtään muista sen nimeä. Thomas O'Malley.
No en olisi muistanut, vaikka olisin mutta siis miettinyt. Leffa meni aivan oikein. Eli mulla on 3 pistettä. Nyt ja on 3. Sulla on toistaiseksi 2. Ootko okay, valmis? Okei, no olen valmis. Hakuna Matata, Timon ja Pumbaa, Leijona kuningas 1! Kyllä, kyllä, kyllä. Täydet pojat meni sinne. Oh, tiedätkö, mä meinasin ottaa se hula-biisi, jos sä haluat syödä mehukkaita sikoja. No oisin mä siitäkin kyllä tunnistanut kyllä. Sen verran monta kertaa katsottu kuitenkin se leffani. Sulla on 4 pistettä, mulla on 3 pistettä. Oh yeah. Yeah, olen häviöllä. Miksi mun piti laittaa vitoset siinä? Oletko sä valmis? Mä oisin nimittäin aika ready. Joo, tässä odotellaan. No niin, ja nyt lähtee. Aamu saapuu, kun on unet vain unta tietenkin. Vaan kun tunnen sun, pakko tietää. Eikö se ole Prinsessa Ruusunen ja Prinsessa Ruusunen? Kyllä! Yes! Aivan oikein! Oh! Hyvä! Piti hetki miettiä, että onko tää tuhkima vai... Tiedätkö, mulla menee aina sekaisin kaikki lumikki Prinsessa Ruusunen tuhkima. No niin, kun ne on niin saman tyylisiä, joo. Niissä ne laulut on yleensä sama niin on. Olosia kanssa. Tosi tommosia hauraita naisääniä, tosi vanhaa musiikki! Ja just tuo vanha ajan laulu tyylikin näkyy ja kuuluu noista siis. Niin, en tiedä, minkä takia mun piti viljäänellä. En mäkään tiedä. Hauras äänihän sekin on. Mä aina muistelin, että Prinsessa Ruusunen on aika silleen tylsä leffa. Mutta totta kai pienenä siinä oli hauskaa ja ne keijut, tai siis ne... Kummista. Sininen. Punainen. Mä en taaskaan hirveästi soita tätä, koska mä luulen, että sä tiedät tää. Ootko okay. Valmiina? No, yritetään. Mulanista ja sitten se I'll make a man out of you. Mutta mä en muista niinku, että mikä se on suomeksi. Mut tossa siis laulaa Mulan, sit laulaa se mihin se ihastuu se Mulan. Ja sit joo. Siinä on niitä muitakin sotilaita. Se Pulle ja sitten se Hoikkeliin ja nämä. Mutta käytännössä päälaulaja on se mies, jonka nimi on... Mikä se on? Siis se on joku Lee, eikö ollutkin? No on se pakko hyväksyä, Lee Sang. Lee Sang, no niin! Niin. Mulan niin. On kyllä siitä hyvä leppa, että siinä tavallaan... Tiedätkö? Rikotaan se tavallaan se peruskaava. Joo, ja siis se, että se rakkaus ei ole se pääjuttu, vaan se on enemmänkin rohkeus ja ylpeys. Ja siis niin, tällaiset, kun monesti... Perhe on se ydin tavallaan niin. Siinä koko ajan, vaikka se ei näy niin usein kuitenkaan niin. Siinä, mutta se idea niin. Kuitenkin. Niin totta. Se on vähän semmoinen epätyypillisempi Disney-prinsessa niin, ja leffa ylipäätään. Okei. Notre Damen kellon soittaja ja kuvasimuodo. Kyllä, ihan joo, oikein, joo. Hyvä. Mä en olisi muuten tiedä, mutta se laulo rumista kasvoista, niin ainoa mikä mulle tuli mieleen oli toi tuhkimo ja sit kuvasimuodo. No niin, no sillä mä halusin... Sä olit siinä, minun mielestäni tuhkimorma. Tuolla mä ajattelin, kun sekin saattaa olla jollekin vähän outo leffa, mutta tosta kappaleesta tai tosta pätkästä helposti tunnistaa kyllä, mitä sinä laulat. Niin, voi jo niin. Päätellä sille, että niin. Jos ja ei siis muuten toi, tietäisi. Toi äänihan on tosi ikoninen kuitenkin. Eikö se ole Nalle Puhin ääni muuten? On vai? Siis mä kuuntelin tossa, kun mä etiskelin näitä biisejä. Tää kuulostaa tosi paljon samalle. No saattaa olla. Mutta niin, nyt lähtee. Okei, okay. Kyllä. Hetkonen, tää on onko Pinokkio? Mutta tää... Siis tässä on juttu se, että mä en oo nähnyt leffaa, vaan mä oon nähnyt näitä satunnaisia pätkiä taas niinku VHS-mainoksissa tai DVD-mainoksien niinku välissä. Mä luulen, että onko se Samu Sirkka? Ei oo, ei oo. Onko se setä tai se isä? Ei. Mä en tiedä, kun vaan oikeastaan nuo tyypit siinä. Sitten alussa tulee se kaunis, se blondi, se enkeli vai mikä se nyt on olevina. Mä en tiedä vaan... Kaunis blondi tulee. Tai siis enkeli tulee. Korjaa nyt äkkiä. Siis kaikki miehet näki sen leffat, kaunis blondi tulee. Tytöt oli silleen, enkelimiehet on silleen, jumpe onpa siinä kaunis blondi. Enkösiä! Viiturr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 
kerran. Vaikka ei ole edes mikään jompu-empu, mutta siis kato naiset. Who run the world, girls? Tää on vaan väärin, koska mä tiedän olevani isompi Disney-fanatikko kuin sinä. Mutta hei, tää video alkaa olemaan tässä, ja kertokaa ehdottomasti kommenteissa, olisitteko te tienneet kaikki nää, ja jos ette, niin mitä ette tienneet, mitkä tiesitte? Oliko tää teille helppo?
Mutta kuitenkin, me palataan taas joskus Empun kanssa 200 videolla, mutta toivottavasti te palaatte seuraavalla mun videolla, mitä ikinä se onkaan. Joten nähdään jälleen siellä. Moi vaan kaikki! Moikka!